No Ismo-laitella tässä päivää. Mä kysyisin tästä mun luottokorttilaskusta, kun eihän tää nyt mitenkään voi pitää No joo, mä odotan. Ismo-laitella tässä päivää. Tästä mun luottokorttilaskustani. Tässä nyt on varmaan 1-0 liikaa. Kattokaapa sitä laskua alareunaa. Niin. Ai, että internetistä johtuvia vai? Joo, soititte, kyllä joo. Eihän tää mitenkään teidän vikanne ole, ei. Mun täytyy asentaa varmaan tietokoneeseen lapsilukko. Joo. Joo, hoituu. Tää lasku hoituu kyllä, ei ole mitään ongelmaa. Kiitos teille vaan palveluista. Kiitos. Anna mennä vaan. Se on kaikki tai ei mitään. Osu nyt, osu. Pelasta laitalampujan päivä ja tulevaisuus. Ei käydä varokseenkin tuossa.